No niin, se on Allu T tässä, terve. Tää on mun eka video. Vuodesta 2019. Ja mä tein räpin ihan ensimmäisen kerran. Ja tääkin on mulle ihan ensimmäinen. Se on tämä näin. Yo, yo, baby, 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 you. Ei voi olla totta. Voiko tää olla tosiaan totta? Onko täällä näin hyviä kehuja täällä YouTubessa? Voi rähämä! Rähämä, rähämä! Mä oon niin iloinen, että mä halapian! Poikki. Onneksi olikin vain unta. Joo, tää video oli tässä jo, että tää oli meidän Antti Kalevin ja minun yhteinen sketsi. Kommentoikaa ja tykätkää ja tilatkaa kanava. Ja kirjoittakaa tonne alas, mitä te olitte mieltä. Kirjoittakaa paljon kommentteja. Joo, se oli miehen puoli. Ja tykätkää. Joo. Nähdään ensi videossa, mikä se ikinä onkaan, niin se on moi moi. American made, but like Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. I'm American made. But like Chevrolet, my mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it.